Terve, mä oon Kalle Metsäpalloyrittäjän Satakunnasta. Mä oon pitkään haaveillut Dronen hankkimisesta ja nyt sitten tilasin sellaisen. Ja malli on DJI Phantom 4. Ja tällä videolla mä otan tämän Dronen ensimmäistä kertaa käyttöön. Mulla ei ole aikaisempaa kokemusta droneista. Lähiten Droneen muistuttava härveli, mitä on ohjannut, on radioohjattava auto. Joten saa nähdä, miten tässä käy. Tässä pakkauksessa oli mukana tietysti drone, akku, ohjain, 8 potkuria, USB-kaapeli tiedonsiirtoa varten, latauskaapelit. Sitten oli ohjekirjoja ja sitten oli tämmöinen näppärännollinen kuljetuslaatikko. Akut mä oon ladannut jo täyteen, joten ei muuta kuin hommia. Päästään itse asiaan, eli droneen lennättämiseen. On ilma ihan kohdilla, aurinko paistaa melkein pilvettömältä taivaalta ja käy ihan pieni tuulenvirä, mutta sen ei pitäisi lennättämistä nyt haitata. Saas nähdä, saadaanko me nyt kone ilmaan. Tässä tuli tällainen ongelma vastaan, että ei tule kuvaa ollenkaan tuolta dronelta. Tuossa on näyttö pimeänä. Eli täytyy lentää tuo drone täysin sokkona. Se on aika hankalaa, jos se häviää jonnekin puulatvojen taakse näkyvistä, niin vaarana, että se törmää jonnekin. Toi ruutu pimeänä lentäminen on aika haasteellista. Tuntuu vähän samalta, kun koittaa se autoa silmät kiinni. Ei sillä, että olisi ikinä kokeillut. Taidan laittaa tuon valmistajan sähköpostiin kysymystä tästä ja koittaa selvittää, jos saisi jotenkin helposti korjattua. Mä laitoin tonne valmistajan asiakaspalveluun tästä viestiä. Sieltä tuli vastaus, että mun puhelin ei yhteensopi sovelluksen kanssa. Mä olin selvittänyt etukäteen vaan, että toi mun Android-versio on riittävän uusi tuohon sovellukselle, mutta ilmeisesti se puhelin ei sitten ollut. Mä selvittelin asiaa itse sitten netistä jälkeenpäin, niin mähän selville, että mä en ole tämän ongelman kanssa ainut. Ja siihen on semmonen ratkaisu, että lataa vanhan sovellusversion. Siinä on jossain vaiheessa tehty semmoisia päivityksiä, että toi sovellus ei ole kaikkien puhelinmallien kanssa yhteensopiva. Mullakin on puhelimena Samsung Galaxy S5 Mini. Mä sitten latasin ton vanhan version ja nyt se toimii niin kuin pitääkin.
kokeilin tuossa samalla Active Track-toimintoa, eli tuossa on tuollainen ominaisuus, että ton dronen voi lukita johonkin kohteeseen ja sitten itsenäisesti seurailla sitä. Sekin toimii ihan hyvin, teki vähän pientä hietosäätöä. Jos nyt olisin tällä hetkellä hankkimassa dronea, niin ehkä hankkisin sellaisen, jossa on näyttö itsessään. Ei tarvitse sitten pelata noiden puhelinten ja sovellusten kanssa. Tai sitten toinen vaihtoehto, että nyt on itsellä tabletin hankkiminen edessä. Ei tarvitse lennellä tuollaiselta pieneltä näytöltä. Kiitos kun katsoit.